Moi. No niin, katsotaanpas sun opintokorttias. Jahas. Täällähän on ihan hirveästi rästissä tehtäviä. Onko sulla millä mallilla tehtävät näissä kursseissa, kun täällä on niin hirvittävästi näitä testejä? No siis, mulla on kaikki ne tehtynä tallessa tikulla oikeesti. No, tuota sen tikun sitten kouluun ja näytät ne tehtävät opettajille, niin pääset sitten päättäjäisiin yli huomenna. Se tikku on mun verivihollisen hallussa. Jahas. Se on totta. Mun verivihollinen paha tohtori Ydinkoe vei sen. Se oli kiristänyt kosmiselta oraakkelilta tiedon, että ne mun tikun tehtävät on viimeinen osa sen löytämään muinaiseen Inkojen tuomiolaisen koneeseen, jonka kaosteoreetikko mystikot rakensi tuhansia vuosia sitten. Jahas. Vai niin? Mun pitäisi käydä nopeasti mun Enon luona Tyynen valtameren pohjassa sen taikapeisissä hakee semmonen kohtalon patonki ja mennä sit vielä vaikka Brasiliaan, missä pahalla tohtori Ydinkokeella on sen ruotsalaiseksi natsifallokseksi naamioitu salakartana. Sitten mä voisin vaikka koittaa, jos mä voitan sen alamaiset ja päästää sen nipinapin karkuun ja luulla, että se kuolee, että se voi tulla 10 vuoden päästä takaisin kidnapata mun lapsen ja uhata maailmaa ja saada sen tikun siltä. Mutta en mä kyllä tiedä, että kerkeeks mä ylihuomiseksi. No, meillä on täällä koulun puolesta omat lojaaliutemme muinaiselle opetussuunnitelman Messiaalle. Ja me ei oikeastaan voida välittömän psyykkisen vaporisaatiosäteen uhalla antaa sit sun valmistua kuvasta ensi vuonna. Mitä? Joo, sit se herää. Sisään! Mo. No niin, moi. Katsellaanpas sun opintokorttia. Jahas. Täällähän on ihan hirveesti rästissä kursseja sulla taas. Onko sulla millä mallilla nämä tehtävät näissä? No, on mulla yli puolet tehtynä. Okei. No, sehän on ihan hyvä. Sulla on tässä hyvin aikaa saada kaikki tehtävät tehtyä. Mutta sillä ei oikeastaan ole kauheasti väliä, koska tää on vaan unta. Häh? Sisään! No niin. Katsellaanpa sitten sun opintokorttia tässä ja no täällähän on ihan hirveästi taas rästissä kursseja, että millä mallilla sulla on nämä tehtävät näissä? Mä en oo yhtään varma, että mikä todellisuus tää on. Anteeksi, mitä? No siis kun mulla on ollut vähän hankala kasata ajatuksia tässä viime aikoina. Okei, vai niin? Kuinkas kauan tarkalleen ottaen? No, parina viime unena tai oikeastaan heräämisenä. Niin aivan, siis parina viime päivänä. Joo no. Ihan ei, sama. Se vaan herää taas.